Mä ajattelin pitää nyt videotauon, koska mä en varmasti ehdi tekee videoita kauhean paljon, niin kuin mä en ole nytkään tehnyt, mutta älkää silti lopettako suppaamista. Ja mä teen kyllä vielä sitten, kun videotauot loppuu. Ja mulle on tullut 2 tai 3 suppaajaa lisää. Tässä kiitti paljon teille, mutta mä toivoisin, että tulisi vielä. Mutta joo. Ja tosiaan, jos joku tilaa vielä sitä mun vanhaa kanavaa, niin älkää jatko sitä enää siirtykää tälle kanavalle. Mutta joo, moi moi!